Terveisiä Satakunnan sydänpiiristä. Mun nimi on Terhi Saari Hanipal ja mä oon Satakunnan sydänpiirissä sairaanhoitajana. Nyt tällä hetkellä me ollaan täällä Kellahdella kyläyhdistyksen tämmöisellä kylätalolla ja on oltu pitämässä täällä tämmöistä messiin hankkeen infotilaisuutta ja harjoittelua. Eli tässä messiin hankkeessa me on toteutettu, tänään on itse asiassa oli 50. tilaisuus, eli on oltu erilaisissa tapahtumissa ja tilaisuuksissa kertomassa maallikkoelvytyksen merkityksestä ja tärkeydestä ja esittelemässä sydäniskureiden käyttöä. Eli meillä on tämmöinen harjoitusiskuri aina ollut näissä tilaisuuksissa mukana ja sitä on ne, ketkä ovat halunneet tulla harjoittelemaan, niin saaneet sitten vielä testata. Ja tätä hanketta on toteutettu nyt runsaan vuoden ajan. Siinä on ollut Satakunnan liidereistä mukana Karhuseutu, Ravakka, Pyhäjärviseutu ja Joutsenten reitti. On ollut todella innostunut vastaanotto, on ollut helppo järjestää näitä tilaisuuksia, koska mielellään on haluttu tästä asiasta kuulla. Ja myöskin yleisö on mielellään tullut harjoittelemaan ja ovat kokeneet, että ovat tästä saaneet apua.